Moi. Siitä sitten alkaa pieni puurtaminen. Kisat oli sen viikon lauantai. Tässähän nyt ei tarvitse muuta kuin se tuo. Kytkinakseli vaihtaa. Akku siirtää tosta tuonne keulatelineelle. Etuakselin kolmiotuki pudottaa pois. Nostolaitehilu pudottaa pois. Kun tää kytkin akselin vaihto. Täältähän on pudottava turposuojukset pois. Pakoputkeen pois, turpa pois, ahtoputkeen pois. Saa venttiilikopa auki. Keinuvivun vaihtoon. Keinuvivustajien vaihtoon. Ja. Sitten tosiaan täältä takaa. Peräreppu irti kokonaan, ottaa tuo toinen, suolistaa se. Hydrauliikkayksikkö, pumput, kaikki pois. Nostolaitekansi pois, siihen peltilaippa. Mä alkuja meinasin, mä olisin tehnyt tähän koko peräreppu tilalle 6 mm levystä laipa, mutta en mä nyt varmaan kerkeä, että te vaan ottaa tuolta. Tämä toinen koko paletti, mikä suolistaa sieltä, se tosiaan kaikki mahdollinen pois. Saadaan painoa täältä takaa pois, mitä voisi laittaa keulalle. Ja sitten pitäisi tuo vetokoukkukin rukata. Se on liian korkealla, turha edessä ehkä. Silläkin tarvitsisi varmaan jotain tehdä, mutta on tässä oma hommansa. Tää pitää kaikki. Katselin tuossa tankkia, siellä on lähes 30 litraa ainetta. Tankki tyhjentää kaikki letkut irti, ahtopainoletkut. Turvasammutin vaijereiden systeemeitä. Täällä on tappolämän vaijerit. Toinen vaijeri tulee tuossa käsikahvalta ja toinen tulee tuolta takaa. Niin kuin lavetin, että jos irtoaa lavetista, niin sieltä tulee toinen vaijeri, mikä pudottaa tappolapää alas. Ja tässä on kolmitie venttiili, tässä polttoaine linjas. Niin täällä on kahva, mistä tuo kolmitie venttiili vaihtaa tuon polttoainevirtauksen syöttöpumpulta takaisin tankkiin ja samalla se laukaisee tämän tappolapäänkin. On siinä pikkasen taas sitten nypittävää, nyplättävää. Tää kaikki nää pakokaasulle lämpötila-anturit, kierrosukumittari-anturijohdot, öljypaineletkut, valojen johdot, laturijohdot. Mitä kaikkea täällä onkin, kun tää on kuitenkin tieliikenne laillinen. Valot toimii, parkit on tossa, niissä on myös vilkut. Rekisterissä oleva vehje. Tämä on täysin tieliikennelaillinen vehje. Siinä on taas juu pikkaseksi muutamaksi päiväksi nyppimistä. Että saadaan. Katsotaan sitten kuin 4.9. humppilas käy. Kun se oli viime vuonna. No hiukan ylipainoinen 450 kiloa. Ja takaan aivan liikaa painoa, vetokoukku liian ylhäällä. Nyt pudotetaan takkaa painoa pois, että saa tänne, etten tänne puskurin kiinni sitten tarvittavan määrän lisäpunttia, että pysyy niin kuin painorajoissa mahdollisimman lähellä. Sallittu 2500 kiloa, no 10 kiloa yli paino sallitaan sääntöjen mukaan, mutta jos tuolla nyt 100-150 kiloa, 100 kiloakin saisi tuolla perästä pois.
voi olla, että sieltä lähtee enemmänkin kuin 100 kiloa. Ja tuo akun siirto, niin se tarkoittaa pyöreästi sitä, että pyö, jos on 40 kiloa viime vuonna ylipainoinen, niin jos mä saisin sieltä pikkasen reilu 100 kiloa pois, vaikka 110, niin sitten mulla olisi mahdollisuus pistää tänne keulalle pari 35 kilon punttia niin kuin keulalle painoa, mikä on sitten tuolta nostolaitesysteemi, mikä on takaakseni takapuolella, että saisi sen tänne eteen, sen kaiken painon. Ja niin kyllä tuo tulee enemmänkin, kun tuo kolmio tuo noin pudottaa pois. Niin. No kyllä mä kaikki mä punnitten, mitä mä poistan ja mitä tulee tilalle, niin. Kaikki mä punnitten ja katon, lasken, mitä. Miten se painosysteemi pitäisi niin kuin mennä, tai missä painos mennään. Niin. Mutta siitäpä se alkaa nyt sitten, purkaminen. No, ei ole muutamaan vuoteen tullut kyllä taas purettuukaan tätä, kun se on toiminut, mutta nyt tarvitsee tehdä taas jotain. Joo, op. Tästä varmaan tulee jotain videoita kyllä sitten vielä. Ihan varmaan. Mutta tästä se nyt lähtee. Tämä homma sitten taas. Et paljon varmaan muita videoita sitten tulekaan kuin tätä nuhvivideota. No mitä siellä nyt viikonloppu videoita on vielä julkaisematta ja jotain muuta. Mutta tuleva viikon aikana ei varmaan sitten niinku, uusia videoita ei paljon varmaan muuttu kuin tätä. Seuraakaa tilannetta ja katsotaan, kuin homma etenee. Jup, moi.